Ootko säkin kyllästynyt kuuntelemaan kaikkia huonoja uutisia ja sitä, miten maailma on menossa koko aika vaan kurjempaa ja kurjempaa suuntaa? Ja ehkä miettinyt, että mitä tämmönen pieni tavallinen ihminen voi tehdä tässä muuttuvassa maailmassa? Koska tämmöisenä epävarmana aikana ainoa mikä on varmaa on muutos. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää oppia elämään osana tätä muuttuvaa yhteiskuntaa. Tällä YouTube-kanavalla mä lähden tutkimusmatkalle siihen, miten tämä tapahtuu. Mut mikä täällä maailmassa oikeastaan on pielessä? Jokaisella tuntuu olevan vähän eri mielipide siitä, että mikä täällä oikeastaan on pielessä, tai ainakin, että miten meidän pitäisi suhtautua näihin ongelmiin. Mutta yksi asia, mikä meitä ihmisiä tuntuu yhdistävän, on semmoinen kalvava tunne siitä, että joku on pielessä. Talous ei kasva, sodat tuhkaavat, vanhustenhuolto murroksessa, terveydenhuolto ei toimi, työttömyys lisääntyy, resursseja on liian vähän, suomalaiset ei kuluta tarpeeksi, ihmiskunta liikaa veroja, miehet ja naiset kasvaa erilleen, suomalaiset ei enää pariudu, maahanmuuttajia ei ole liikaa, polarisaatio kasvaa, koke tuhoaa kaiken, lapsia keljoittaa, nuoria tietoista haaveita. Tämän ajan henki tuntuu olevan se, että kaikki on pielessä. Ja pessimismi on aivan ymmärrettävää. Yhteiskunnallisesti vaikeina aikoina on ihan normaalia tuntea avuttomuutta isojen muutosten keskellä. Ja historiallisesti aina sellaisina aikoina, kun tulevaisuus näyttää epävarmalta, niin ratkaisuita tulee tarjoamaan aika moninainen joukko ihmisiä. Haluan tuoda ihmisiä yhteen. Sosiaalinen media ja politiikka ajaa ihmisiä omiin kupliinsa ja omiin lokeroihinsa, mutta mä uskon, että meillä ihmisillä on paljon enemmän yhteistä kuin näiden keinotekoisten raja-aitojen yli näyttää. Olit sitten porvari tai duunari, kaupunkilainen tai maalainen, marjanpoimija tai taivaanrannan maalari, niin me ollaan kaikki tässä ihan samassa veneessä. Mä oon sitä mieltä, että löytääksemme ratkaisuja näihin meitä kaikkia riivaaviin ongelmiin, meidän pitää kohdata toisemme kasvokkain, oppia toisiltamme ja jutella toistemme kanssa, koska jos me ei sitä tehdä, niin me jatketaan tähän samaa malliin, me nähdään toisemme jonain ideologioiden ohjaamina zombeina. Mulle tärkeintä on se, että me ymmärretään tai edes yritetään ymmärtää itsestämme eri tavoin ajattelevia ihmisiä. Tämä ei tarkoita sitä, että meidän kaikkien pitäisi olla samaa mieltä asioista, eikä välttämättä edes sitä, että meidän pitää hyväksyä toisten mielipiteitä. Mutta meidän pitää ymmärtää, mistä nämä ihmisten ajatukset tulee. Okei. Nyt mä kuulen jo jonkun siellä ajattelevan, että okei Henkka, tosi kivoja ideoita, mutta mikä tää sun idea nyt sit käytännössä on? Okei, mun ideana on rakentaa omavarainen yhteisö, jota kuka tahansa on tervetullut rakentamaan. Ja omavaraisuudella mä en todellakaan tarkoita sitä, että perustetaan hippikommuuni jonnekin mettää, nukutaan riippumatoissa, kasvatetaan omat sijat ja lantut ja eletään siellä kuin pellossa. Ei. Mun omavaraisuusajatuksena on se, että me tehdään kannattavaa yritystoimintaa, joka pitää tätä yhteisöä yllä. Mun ideana olisi perustaa tämä yhteisö jonnekin suomalaiselle maaseudulle ja sinne olisi tervetulleita eri-ikäiset, eri taustoista tulevat ihmiset, joilla vaan on intoa ja halukkuutta lähteä kokeilemaan uusia asioita. Tämä olisi osuuskunta, koska osuuskunnassa jokainen jäsen on tasavertainen tekemään päätöksiä ja mulla on myös liikeidea, ainakin alustava sellainen, mutta sen esittely vaatii ehkä ihan oman videonsa. Jos tämä kuulostaa sun mielestä sille, mitä tämä meidän yhteiskunta tarvitsee, niin tuu mukaan, koska tämä ei ole mikään mun oma projekti, vaan mä haluan lähteä tekemään tätä innostuneiden ihmisten kanssa ja tästä tulee just sen näköinen, kun tätä tekevät ihmiset on. Mutta jos sua kiinnostaa seurata tämän projektin etenemistä tai lähteä mukaan toimintaan,
niin tykkää videosta ja ota tiliseurantaa. Ja lisäksi mä mielelläni vastaan kysymyksiin ja otan vastaan ehdotuksia siitä, että mitä tulevissa videoissa voisi ehkä käsitellä, koska mä äsken mainitsin jo tosi monta yksittäistä asiaa ja mä haluaisin käsitellä vähän kaikkea niistä, mutta se vaatii tosi paljon aikaa ja energiaa ja mä haluan mieluummin tehdä sellaisista aiheista videoita, mitkä teitä kiinnostaa. Eli jos sulla on joku idea, mitä haluaisit mun käsittelevän vähän tarkemmin, jos jotain jäi epäselväksi, niin kirjoita kommentti tohon alle ja ehkä just sun ajatus on seuraavan videon aihe. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!